Tervehdys täältä Artjärveltä. Lähdetään käymään Lammin luontopolku ja sitten lähdetään kiertämään semmoinen kuin Rajasuon polku siihen perään. Nämä on kaksi erillistä lenkkiä, mutta ne yhdistyy sitten semmoisella janapolulla ja se on sitten mahdollista käydä kiertämässä ne molemmat lenkit. Tässä ei nyt ole mitään muuta kuin tämä Lammin polun kartta ja katsotaan sitten, että mitä se sieltä löytyy. Ilmeisesti aika vähän kuljettu polku. Itse löysin ihan sattumalta tämän sillä tavalla, että kun muutama viikko sitten kävin tuolla Hyvinkäällä. Onko tuosta menee tie ihan vierestä? Kävin muutama viikko sitten tuolla Hyvinkäällä ja tuolta Kouvolasta, kun ajoin Artjärven ja Myrskylän kautta, niin ensinnäkin tämä Artjärven ja Myrskylän tie, niin tämä on hienoa semmoista maalaisseutua kuitenkin. Ja sitten ihan sattumalta niin pisti silmää tämmöinen Lammin polun kyltti tuossa tien vieressä ja ajattelin takaspäin tullessa, että täällä pitää tulla käymään sitten joku päivä. Ja nyt oli se päivä, kun tulin käväsemään. Ja hienohan keli nyt on 15. päivä lokakuuta ja syksy parhaimmillaan. Vettä tuli äskettäin tuossa matkalla aika kaatamalla taas ja katsotaan kuinka paljon tuossa matkan varrella saadaan vettä niskaan. Mutta että ei muuta kuin tervetuloa reissuun. Tässä pellon reunassa on tämmönen vanha haavikko, eli haapoja paljon ja hienosti puottaa koko ajan haavat lehtiä, mutta tämä polku on tosi liukas nyt, kun tämä on peittynyt näistä haavan lehistä ja täällä on näitä liukkaita juuria, niin saa mennä tosi varovasti kyllä. Eli nyt ollaan vielä sillä Lammin polulla, jatketaan eteenpäin. Eli lähdin kiertämään Lammin polkua niinku myötäpäivää. Oliko siinä kaksi laavua ja sitten on yksi semmoinen varaustupa. Lähdetään tekemään nyt sitä yhdyspolkua, mikä sitten yhdistää nämä kaksi luontopolkua toisiinsa, eli se Rajasuon lenkki. Ja nämä varmaan on kokonaispituudeltaan yhteensä nyt sitten tästä reissusta tulee semmoinen 7-8-9 kilometriä. Katsotaan mitä siitä sitten mahtaa tulla. Hyvä.
Tässä on sitä ensimmäinen laavu ja kiva tollanen tulirinki siinä, kivistä tehty tulipaikka. Ja aika lepposan oloinen laavu. Siinä pystyisi vaikka yötä viettämään. Ei aleta vielä ruuantekoa tässä vaiheessa, että jatketaan matkaa sinne Rajasuon lenkille ja katsotaan, että missä siellä löytyy se tulipaikka sitten, niin jos siellä pystyisi vaikka valmistamaan vähän evästä. Minäpä vähän kierrän, että onko tässä edes polttopuita tällä laavulla. Jos tänne suunnittelet tuloa sillä tavalla, että viettäisit vaikka yön tässä ja haluaisit vähän kokkailla tuossa tulilla evästä, niin täällä ei ole kyllä puita oikeastaan niin kuin yhtään. Että sen varaa nyt ei voi ainakaan tällä hetkellä laskea. Olen edelleenkin tässä Lammin laavulla ja laavu on ihan tuossa 30-40 metriä tohon suuntaan ja kiva tämmönen avokallio tässä. Ja voin kuvitella, että jokunen vuosikymmen sitten niin tästä on avautunut mahtava maisema tuonne pelloille. Tosi kiva, rauhallinen ympäristö tässä laavulla, mettää joka puolella ja vähän sellainen piilolaavu. Nyt oikein kiva. Se on se Rajasuon vuokratupa. Puita näyttäisi olevan täällä ja tulipaikka on tuossa takana, katsotaan kohta, ja kota tuossa vilkastaa sinne kanssa. Vielä ihan kekäleet. Lähtisikö se tuossa puhaltamalla, jos yrittäisi? Ei tietenkään lähde.
Niin siinä olisi tulet hollillaan. Oli sen verran viisas ihminen, että me kaivoin jääkaapista. Siellä oli keitettyä perunoita ja laitoin muutaman nakin sinne. Ja siinä on voit ja sipulit kaikki valmiina pannulla. Niin katsotaan, miten toi tuosta rupeaa niinku tulemaan. Tää varmaan antaa vähän ton tulen ensin tossa rauhoittua, mutta että zoomaillaan vähän onnistuus, kato onnistuisko se tossa näin. Se onnistuu siinä ihan täydellisesti, joo. Kohta asia. No niin, se olisi aika tullut nauttia loistavasta pyttipannusta. Hyvä juttu. Tässä sivuja. Täytyy sanoa, että on mielettömän hyvä kota. Kaikki savu menee sinne, minne se on niinku tarkoitettukin, eli tuosta huuvasta tuonne ylös pihalle. Tietysti mun nyt on toi ovi tuossa aukki, että varmaan niinku sitä suuremmalla syyllä, niin ihan loistava veto. Tämä toinen laavu olikin ihan tässä tuvan vieressä. En äskettäin huomannut ollenkaan, kun lähdin sinne kotaan niin tohkeissaan tulia tekemään ja puhaltamaan tulia ja eväitä syömään. Mutta se on tosiaan ihan tässä näin. Elikkä tässä on nyt laavu, tupa ja kota. Ja nyt se rajasuon lenkki jatkuu tonne eteenpäin sinisiä merkkejä seuraten ja lähdetään sinne.
kun menee täällä keskellä kuusikkoa, taimikkoa, täältä on käyty ihan selkeästi napsimassa noita oksia pois, että täältä pääsee ja mahtuu menemään sinistä merkkiä ja valkoista merkkiä. Eli tuo sininen merkki on varmaan tuo rajasuon merkki ja tämä valkoinen oli sitten tuo lamminpolun merkki. Ja nythän me lähestytään sitten sitä yhdyspolkua taas. Siellä on tommonen kuusen aluspesä. Vähän vaikea sanoa, että... No siis sen voi sanoa, että kyllä siellä joku on viihtynyt. Mutta se, että miten se tuohon tommosen pienen kuusen juurelle on niinku rakentunut, se on toinen juttu. Täältä toiselta puolta kun katsoo, niin siinä onkin vanha kanta. Eli se on sellainen kannon aluspesä. Katoin äskettäin jo tuossa menomatkalla niin tätä muuria, mikä tänne on niinku rakennettu. Tämähän on ihan selkeästi ihmisen aikaansaannoksia ja tuolla takana ei ole kuitenkaan mitään niinku ihmeellistä. Tämä on semmoinen 25-30 metriä pitkä muuri tässä, että jos joku sattuisi katsomaan tämän videon ja tietämään tämän kyseisen muurin, niin voisi vaikka heittää kommentteihin, että mikä tällä on niinku ollut aikanaan tarkoitus ja historia. Tällaiset asiat kyllä niinku minua pikkusen kiinnostaa ja jos joku osaisi niinku avata tämän asian, niin olisi hieno homma. Tässä on hieno ruokintapaikka ja kuvauskojut ja kaikki. Itse asiassa tuossa vieressä on lintutorni. Käydään katsomassa se. Ollaan tässä taas lamminpolulla ja nyt lähdettäisiin katsomaan tuota mäkeä, että minkälainen mäki se on nousta ja minkälaiset näköalat sieltä mäen päältä sitten olisi. Ja sieltä kierretään sitten, jotenkin se polku menee sinne parkkipaikalle. Mennään katsomaan. Tämä Lamminmäki on 90 metriä merenpinnan yläpuolella. Eli sellainen mäki. Täältä on aika kivat näkymät kuitenkin. Sitten aika mielenkiintoinen info oli tuossa taulussa. Vähintäänkin välttävästi siintelee tuolla takana niin Artjärven Pyhäjärvi. On vaikea uskoa, että se järvi olisi niin kuin Suomen syvin järvi keskisyvyydeltään. Eli se olisi 21 metriä syvä järvi keskisyvyydeltä. Nyt tuli kyllä sellaista yllättävää tietoa.
vaikka tällaiset taimikot on polkujen kannalta tosi vaikeita kulkea, mutta täytyy sanoa, että täällä on kyllä tosi hyvin merkitty nämä reitit, että ei täällä eksymään pääse, vaikka täällä on todella vähän kulkijoita ja pikkunen ura menee täällä, mutta että riittävän hyvät merkit on ja kyllä täällä pääsee menemään. Sitten on ollut kiva nähdä, että pikkusen on pyritty katkomaan noita kuusen kärkiä tuosta polun kohdalta, että se muodostuu selkeästi se polku siihen oikeaan kohtaan. Mutta jatketaan tuonne parkkipaikalle päin. Tulipa loppuun vielä melkoinen ilmailu, hanhien ilmanäytös tuosta ylilento. En tiedä sattuko nyt yhtään jäämään kameralle tuohon, mutta nyt tästä on parkkipaikalle semmoinen parisataa metriä matkaa. Ja nämä yhdistelmäpolut, nämä on semmoisen 8 kilometriä pitkät. Mutta niin kuin kaikkinensa, niin erinomaisen mukava paikka. Syksy taas ihan mielettömän hieno. Vähän oli märkää, mutta ei se haittaa. Lahkeet on kuitenkin vielä pitänyt ja kengät. Kiitos, kun olit taas videolla matkassa ja palaillaan taas seuraavilla videolla. Nyt ei muuta kuin moi moi!